Nyt läpäise se minua. Sani... Joo. Kyllä on vaikea. Mennään dailuihin ja otetaan boksi. Tää tuli. Kaksi tilaa. Että nee. Oho. Ei paha. Ei, nyt ei taas toimi. Vittu, nyt ei. Miksi ei taas toimi nyt? Oo. Mikä? Mitä? Mikä toi on? Tämmönen. Mä näytän mun setupin tässä nopeasti. Ja tietysti tuossa. Mun isoveli on myös jättänyt ton tonne päälle jostain syystä. Ei se edes matki tuo. Ei se matki. Ja se olisi